Otamme vastaan jääkäriprikaatin lipun. Asento. Eteen. Vie. Huomio. Katse oikeaan. Päin. Katse eteen. Päin. Olalle. Vie. Lepo. Ilmoitan jääkäriprikaatin komentajalle. Asento. Eteen. Vie. Huomio. Katse oikeaan. Vei. Hyvää päivää, jääkäriprikaati! Hyvää päivää, herra Eski! Katse eteen. Päin! Olalleen. Vie! Lepo! Thank you.
Lakki. Päästä. Lepo. Viime sunnuntain evankeliumi alkoi Pietarin kysymyksellä Jeesukselle. Me olemme luopuneet kaikesta ja seuranneet sinua. Mitä me siitä saamme? Pietarin kysymys on yleinen meille ihmisille. Mitä minä saan, kun toimin näin tai näin? Reilun viikon päästä vietämme laskiaista, jonka jälkeen alkaa paaston aika. Paastoon usein mielletään luopuminen jostakin. Myös nuori mies tai nainen luopuu monistakin asioista astuessaan palvelukseen. Samoin kotona on luovuttu jostakin totutusta, kun perheenjäsen ei olekaan päivittäin paikalla. Itse luopuminen ei ole kuitenkaan paastonkaan perimmäinen idea, vaan sen on tarkoitus johtaa johonkin. Tästä voi kertoa vaikka kotien rukouskirjasta löytyvä mainio ohje oman paastosäännön laatimiseen. Siellä kirjoitetaan näin: voisimme yhdessä sopia, mistä päivittäin totutusta, mutta tarpeettomasta luovumme paaston ajaksi. Ja voisimme myös sopia, mihin varaamme paaston aikana yhdessä aikaa. Pääsiäisenä paaston päätyttyä on sitten aika arvioida, tarvitsemmeko enää sitä, mistä jo opettelimme luopumaan. Löytäisimmekö edelleen aikaa siihen, mihin jo opettelimme sitä käyttämään. Tämä oman paastosäännön laatiminen kertoo sen olennaisen asian paastosta, että paasto ei ole Jumalaa tai Jumalan miellyttämistä varten, vaan se on tarkoitettu ihmisille ja heidän hyvinvoinnilleen. Ja parhaimmillaan se voi avata jotain olennaista elämästä. Samoin, vaikka palvelus tuntuu joskus raskaalta tai kotiväelle odotus tuntuu ikävältä, niin parhaimmillaan tämä jostain luopuminen voi tuottaa jotain sellaista hyvää, millä on merkitystä koko loppuelämällemme. Ja koska puolustusratkaisummekin nojaa reserviläisarmeijaan, aivan varmasti tämä palvelus tuottaa hyvää koko yhteisölle, yhteiskunnalle, luoden turvallisuutta. Jeesuskin vastasi tuohon alussa lukemaani Pietarin kysymykseen, ja jokainen, joka minun nimeni tähden on luopunut talostaan, veljistään tai sisaristaan, isästään, äidistään tai lapsistaan tai pelloistaan, saa satakertaisesti takaisin ja perii iankaikkisen elämän. Sanoessaan satakertaisesti Jeesus ei varmasti tarkoittanut rahallista tuottoa, vaan asia tiivistyy loppuun ja perii iankaikkisen elämän. Hieman arvoituksellisesti hän jatkaa vielä, mutta monet ensimmäiset tulevat olemaan viimeisiä ja viimeiset ensimmäisiä. Rukoilkaamme. Kaikkivaltias Jumala, kansojen hallitsija, tänään me kiitämme sinua tästä hyvästä maasta, jonka olet meille antanut. Kiitos armosta, jolla olet johdattanut kansamme monien vaikeuksien läpi tähän päivään. Anna meille intoa ja kestävyyttä pitää huolta toisistamme ja taitoa toimia yhdessä. Ohjaa meitä sanallasi, niin että pysyisimme tahtosi tiellä ja pääsisimme perille taivaalliseen isänmaahamme. Aamen. Lauletaan virrestä 577 ensimmäinen ja seitsemäs säkeistö.
rauhassa kuin rauhassa. Ja murheen onnen aikana. Sä turvaamme vapaus, sen kansalle Suomi saus. Suo armokaste maille sen, ja sydämiin ihmisten. Lakki päähän. Lepo. Liput esiin. Lakki päästä. Valantekoasento ottakaa. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Minä lupaan ja vakuutan kaikki valtiaan ja kaikki tietävän Jumalan edessä, olevani Suomen valtakunnan luotettava ja uskollinen kansalainen. Tahdon palvella maatani rehellisesti. Sekä parhaan kykyni mukaan. Etsiä ja edistää. Sen hyötyä ja parasta. Tästä eteenpäin ette toista, vaan kuuntelette. Minä tahdon kaikkialla ja kaikissa tilanteissa rauhan ja sodan aikana puolustaa isänmaani koskemattomuutta, sen laillista valtiojärjestystä sekä valtakunnan laillista esivaltaa. Jos havaitsen tai saan tietää jotakin olevan tekeillä laillisen esivallan kukistamiseksi tai maan valtiojärjestyksen kumoamiseksi, tahdon sen viipymättä viranomaisille ilmoittaa. Joukkoa, johon kuulun, sekä paikkaani siinä, en jätä missään tilanteessa, vaan niin kauan kuin minussa voimia on, suoritan saamani tehtävän loppuun. Lupaan käyttäytyä kunniallisesti ja ryhdikkäästi, totella esimiehiäni, noudattaa lakeja ja asetuksia sekä säilyttää minulle uskotut palvelussalaisuudet. Tahdon olla suora ja auttavainen myös palvelustovereitani kohtaan. Milloinkaan ei sukulaisuuden, ystävyyden, kateuden, vihan tai pelon vuoksi, enkä myöskään lahjojen tai muun syyn tähden toimi vastoin palvelusvelvollisuuttani.
Jos minut asetetaan esimiesasemaan, tahdon olla alaisiani kohtaan oikeudenmukainen, pitää huolta heidän hyvinvoinnistaan, hankkia tietoja heidän toiveistaan, olla heidän neuvonantajanaan ja ohjaajanaan sekä omasta puolestani pyrkiä olemaan heille hyvänä ja kannustavana esimerkkinä. Toistakaa ääneen saneluni mukaan. Kaiken tämän, kaiken tämän. Minä tahdon. Kunniani ja oman tuntoni mukaan täyttää. Laskekaa kätenne alas. Lakki päähän. Lepo. Kunnioitetut sotiemme veteraanit, lotat, arvoisat varusmiesten omaiset ja ystävät, hyvät kutsuvieraat, sotilaat. Toivotan teidät lämpimästi tervetulleeksi vuoden 2017 tammikuun saapumiserän sotilasvalastilaisuuteen tänne Tervolaan. Erityisen iloinen olen todetessani, että taas yli 2000 omaista tai ystävä on todistamassa tätä meille kaikille tärkeää vala- ja vakuutusjuhlaa. Alokkailla on takanaan runsaan kuukauden tiivis palvelusrupeama. Sopeutuminen uuteen ympäristöön on edistynyt hyvin ja uusien asioiden oppiminen sujuu mallikkaasti. Nykynuoren ajatusmaailman sopeutuminen asepalvelukseen ei ole aina kuitenkaan helppoa. Sopeutumista helpottaa, jos nuori saa tukea ympäristöltä. Me täällä jääkäriprikaatissa annamme parhaan tukemme näille nuorille varusmiespalveluksen onnistumiseksi. Mutta vähintään yhtä tärkeän tukiverkoston muodostatte te, hyvät varusmiesten läheiset. Olkaa siis valmiit kuuntelemaan ja tukemaan heitä. Arvoisat vieraat, jääkäriprikaati on Lapin maakunnan puolustaja. Koulutamme varusmiehiä hyvin moninaisiin sotilaallisen maanpuolustuksen tehtäviin. Erityispiirteinä näin selonteon jälkeisinä päivinä on mainittava jääkäriprikaatiin perustettu valmiusyksikkö, joka vastaa valmiudellisista tehtävistä 15.6.2017 alkaen. Tällöin varusmiehiä käytetään varusmiespalvelusaikana sotilaallisen maanpuolustuksen tehtäviin
jos tilanne sitä vaatii. Jääkäriprikaatin rooli on maanpuolustuksen kannalta keskeinen. Hyvät kuulijat, samanaikaisesti kun lähes kaikissa Euroopan maissa on muutettu puolustusratkaisut ammattiarmeijaan perustuvaksi ja sitouduttu yhä tiukemmin sotilasliittoihin, yleinen asevelvollisuus on säilyttänyt asemansa Suomessa. Tutkimusten mukaan 4/5 suomalaista haluaa, että maamme sotilaallinen turvallisuus järjestetään jatkossakin yleisellä asevelvollisuudella. Tämän päivän vierasmäärä on konkreettinen todiste siitä vahvasta tuesta, jota yleinen asevelvollisuus Suomessa ja tässä tapauksessa Lapissa nauttii. Sotilaallisesta näkökulmasta yleinen asevelvollisuus on järkevin, edullisin ja uskottavin tapa järjestää laajan maamme puolustus. Yleinen asevelvollisuus ja naisten vapaaehtoinen palvelus tuottaa yhteiskuntaa hyödyttävää muutakin osaamista. Johtajakoulutus, ensiaputaidot sekä raskaiden ajoneuvojen kuljettajatutkinnot esimerkkeinä mainitakseni. Varusmiespalvelu kehittää myös nuorten paineensietokykyä, elämänhallinnan taitoja sekä kykyä toimia osana yhteisöä ja ryhmää. Niillä taidoilla tilanteessa, jossa puhutaan paljon syrjäytymisestä, on erittäin suuri merkitys yhteiskunnassa. Näin luodaan valmiuksia selvitä muistakin yhteiskunnan ja elämän kriisitilanteista. Fyysisen kunnon parantumisella on vaikutuksia kansanterveyteemme. Jotta järjestelmä toimii jatkossakin, puolustusvoimat kehittää varusmiespalvelusta ja sen sisältöä aikaansa seuraten. Kuitenkaan ei pidä unohtaa, että tehtävämme on kouluttaa osaavia taistelijoita sodanajan vaativiin taistelukentän olosuhteisiin. Kriisiajan toiminnan vaatimista toimintatavoista ja kurista emme tingi. Toimeenpannun puolustusvoimauudistuksen, josta nyt on jo yli 2 vuotta, yksi keskeinen tavoite on ollut edelleen parantaa varusmiespalveluksen toteuttamisen edellytyksiä. Jääkäriprikaatissa tämä on tarkoittanut muun muassa palvelusjaksottelukokeilua, jossa ollaan pitempään palveluksessa ja pitempään lomalla. Edelleen kouluttajien määrää ja maastoharjoituksia on pidetty korkealla tasolla. Myös kutsuntajärjestelmää ja varusmiesten sähköisiä informaatiopalveluita kehitetään. Yleiseen asevelvollisuuteen liittyy nyky-Suomessa toki haasteitakin. Yhteiskunnan yleinen kehitys näkyy luonnollisesti myös puolustusvoimissa. Nuorten ongelmien lisääntyminen yhteiskunnassa heijastuu myös meille erilaisina ongelmina, jotka voivat johtaa palveluksen keskeyttämiseen. Nuorten fyysisen ja henkisen terveyden ongelmat eivät ole vain puolustusvoimien haaste, vaan ne ovat laajoja yhteiskunnallisia kysymyksiä, joihin meidän pitää löytää ratkaisut nopeasti koko yhteiskunnassa. Puolustusvoimat ja jääkäriprikaati tekee parhaansa auttaakseen palvelukseen tulevia nuoria. Lähtökohtamme on se, että jokainen nuori pystyisi ongelmista huolimatta suoriutumaan palveluksesta. Teemme kaiken sen eteen. On kuitenkin tosiasia, että ylivoimainen valtaosa varusmiehistämme suorittaa palveluksensa mallikkaasti. Nykynuori on avoin, eteenpäin katsova, yhteistyökykyinen ja luottavainen tulevaisuuteen. Arvoisat vanhemmat, te olette kantaneet vastuun näistä tällä kentällä seisovista nuorista 20 vuoden ajan. Ja olette tehneet sen loistavalla tavalla. Syntymä, kävelevään oppiminen, kouluun meno, harrastukset, murrosikä, kasvaminen aikuiseksi pyörivät varmasti teidän mielessänne, hyvät äidit ja isät, tällä hetkellä. Olkaa ylpeitä tekemästänne työstä ja nauttikaa siitä,
että nämä nuoret ovat tiukasti kiinni yhteiskunnasta. Näissä nuorissa tällä kentällä on Suomen tulevaisuus. Arvoisat kansalaiset, sotilasvalan historia ulottuu pitkälle. Vuosisatoja sitten otettiin sotilasvala käyttöön perinne, jossa sotilaat vannovat uskollisuuttaan isänmaalleen joukko-osaston lipun ja komentajansa edessä. Sotilaallisen velvollisuuden vakuuttamisen ohella kyse on yhteisvastuun lupaamisesta kanssaihmisille. Valan tai vakuutuksen kautta nämä nuoret ovat luoneet palvella yhteistä Suomea parhaan kykyisen mukaan. He ovat ottaneet harteilleen vastuun, vaikka aseen puolustaa niitä arvoja, jotka me kaikki koemme puolustamisen arvoiseksi. On tärkeää, että näitä sanoja ovat todistamassa nuorten läheiset ja laaja joukko yhteiskunnallisia vaikuttajia. 2 viikonlopun aikana jääkäriprikaatin osalta sotilasvalan tai vakuutuksen antaa yli 1100 alokasta, joukossa 13 naista. Tänään sotilasvalan esilukijana toimi Tervolan kunnanjohtaja Mika Simoska. Perinteisen tavan mukaan esilukija on kansalainen, jonka elämän kokemus ja maine osoittavat esimerkkiä kansalaisvastuusta. Niin tälläkin kertaa. Lausun kunnanjohtaja Mika Simoskalle kiitokset siitä, että otitte vastaan tämän kunnian tehtävän. Lisäksi kiitokset Tervolan kunnan luottamusjohdolle ja Tervolan kunnan asukkaille, että olette ottaneet meidät näin lämpimästi vastaan. Lisäksi onnittelen juhlivaa Tervolan kuntaa sen täyttäessä 150 vuotta tänä vuonna. Alokkaat, te olette vannoneet sotilasvalanne ja prikaatinne sen lipun sekä läheistenne edessä. Sotilasvalassanne teidät on liitetty niiden suomalaisten joukkoon, jotka ovat jo itsenäisyytemme alkuajoista vannoneet uskollisuutta isänmaalle ja sille joukolle, jossa palvelee. Vala velvoittaa. Sen merkitys on tarkoitettu ensisijassa sota- ja kriisitilanteita varten, mutta sitä voidaan pitää myös velvoituksena yhteisen isänmaamme rakentamiselle rauhan aikana. Kyse on kunniasta pitää yllä ja rakentaa sitä, minkä sotiemme veteraanit ovat kalliilla hinnalla lunastaneet vapaan ja itsenäisen isänmaan. On erittäin hienoa, että te kunniakansalaiset, veteraanit ja lotat olette kunnioittamassa tilaisuutta läsnäololla. Alokkaat, kantakaa kunniaanne ja prikaatimme lippua ylpeänä, mutta nöyränä velvollisuuksille. Te olette vastanneet tähän astisiin haasteisiin kunnialla. Älkää antako jatkossakaan periksi, ja kokemuksesta tiedän, ja kun katson tätä joukkoa, tiedän sen entistä paremmin, että ette te periksi anna. Alokkaat, asento. Alokkaat, asento. Nimitän teidät tykkimiehiksi ja jääkäreiksi. Onnittelen teitä nimityksen johdosta. Olette nyt puolustusvoimien täysivertaisia sotilaita. Jääkäriprikaati tarvitsee teidän jokaisen panosta tehtävien täyttymiseksi. Thank you.
Ja näin ollaan saatu käyntiin ohimarssi, jonka siis vastaanottavat Jääkärvertin komentaja Eversti Lehtisalo, Tervolan kunnanjohtaja Mika Simoska ja Tervolan kunnanvaltuuston puheenjohtaja Markku Alatalo. Paraatijoukkueen komentaja ja hänen perässään Jääkärvertin lippu ja lippujoukkue. Rovaniemen ilmatorjuntapatteriston perinnelippu ja sen jälkeen ensimmäinen ilmatorjuntapatteri. Patterissa on 5 jaosta. Toinen ilmatorjuntapatteri. Ja tässä patterissa on 4 jaosta. Tukikohtakomppania. Ja tässä yksikössä on 3 joukkuetta.